kiva Reetta, kun päästiin näin sun kolmantena Iisalmen päivänä visiitille tänne sinun kesäkotiin. Kiva, kun tulitte. Meillä on sulle pikkasen tervetuliaistoivotuksia, muun muassa Elämäni kunnossa -harrastuspassi, joka inspiroi sua erilaisten kulttuuri- ja liikuntaharrastusten pariin. Ja totta kai sun pitää lähteä myöskin perinteikkäille Iisalmen kesäfestareille Olusille. Saat liput itsellesi ja kaverillesi. Ja me täällä Iisalmessa edetään maalla ja maailmalla, joten meillä on sulle tervetuliaiskassi myöskin puhtaalta maaseudulta, Vesolan pihvilihalta, Iisalmen ruumiilta. Joten makuelämyksiä on tiedossa. Lämpimästi tervetuloa tänne ihmeiden Iisalmeille. Kiitos, aivan ihana tervetuliaispaketti ja odotan innolla tätä kesää. No, Facebookin algoritmeilla oli hyvin suuri osuus asiaa. Vietin talvikauden Marokossa ja tuossa lopputalvesta aloin sitten miettimään, että kesäksi täytyy nyt jotenkin suunnitella. Ja tämä koeasukas Maijos pompsahteli sinne montiin hyvin säännöllisesti. Ja sitten aloin miettimään, että tämähän voisi itse asiassa olla tosi kiva ja aloin käymään siellä sivuilla ja vähän tutkimaan. Ei mitään. Mä tulin täysin avoimin mieliin. Lähimmät paikat, missä täällä on vierailu, niin on Kuopio, Rautavaara ja Sonkajärvi. Ihan ensimmäisen mun tulee mieleen, että ihan veden ympäröinä koko kaupunki, niin se on jo semmoinen tosi rauhoittava elementti ja kaikki luonto tässä ympärillä tekee semmoisen kiireettömyyden tunteen. Eilen mä kävin tuolla keskustassa kaupoilla, niin sielläkin oli ihan kiireetön tunnelma. Jotenkin, vaikka toki on autoja joka puolella, niin ei ole semmoista niin valtavaa liikenteen sumaa, vaan mihin tahansa katsoa, niin siellä on luontoa ja ne ei ole vaikassa myös vettä. Se on ainakin mulle itselle sellainen kiireettömyyden tuoja. Mä rakastan uimista. Uimahallissa ja valoisvuori kiinnostaa. Ja siinä tekee joku tehtäväretki jonnekin lähikkianoolle. Ja haluaisin lukea paljon kirjoja, kävin jo eilen kirjastossa. Hyvä valikoima siellä, täytyy kahlata hyviä läpi. Ja ruumiin pitää päästä kiitämään ja kiitämään. Ja tietysti tämä pienenä ravintola Kuoppi täytyy